Jusa Harju, moikka! Tämä on mun ensimmäinen video, joka liittyy kryptovaluuttojen verotukseen. Tämä video on yleisluontoinen. Tässä käydään yleisesti läpi sitä, että mitä asioita liittyy siihen, kun kryptovaluuttoista saatuja tuloja tai tappioita pitää sitten verolle panna niin sanotusti. Tällä videolla ei tulla näkemään mitään niin kuin manuaalia, mitenkä käytetään tämmöisiä verolaskureita. Mä teen niistä videota sitten eriksensä. Eli tässä käydään läpi nyt ja keskitytään siihen, että mitä asioita niin kuin kryptovaluuttojen verotukseen liittyy ja mitä kannattaa sitten ottaa huomioon. Ensimmäisenä se, että mä teen heinäkuun lopussa tätä videoa. Mä sanon sen siksi, että kannattaa pitää mielessä, kun katsoo erilaisia ohjevideoita. Suomeksikin on tosi paljon videoita, blogitekstejä, niin kuin kaikenlaisia ohjeita, ja kiitos niistä, hyvä niin. Kansi pitää tosiaan siis mielessä se, että koska se video on tehty, ja onko se niin kuin edelleen uusimpien verohallinnon mukaisten ohjeiden kanssa niin kuin ajan tasalla tehty. Eli jos sä katsot tätä videota vaikka 2 vuoden päästä siitä, kun mä oon tehnyt tämän, niin ne ohjeet on voinut esimerkiksi muuttua. Ne voi muuttua ensi viikolla ne ohjeet. Ne voi muuttua tässä välissä, kun mä julkaisen tämän videon ja mä teen tämän. Eli mä näytän kyllä tuossa kohdat, mistä pääsee sitten tsekkaamaan sen, että katsoo viimeisimpiä ohjeita. Ja näette myös sitten samalla sen, että minkä ohjeen pohjalle mä puhun nyt niin kuin näistä asioista. Siinä olikin tärkeimmät aloitusjutut. Sitten käydään vähän kattoo. Eli vero.fi on niin kuin luotettavin tietolähde näille asioille. Mä oon tässä nyt vähän ehkä vaan tulkkina ja jeesinä sitten puhumassa näistä asioista. Virtuaalivaluutasta saadut tulot pitää ilmoittaa ensinnäkin. Tässä nyt on muutama hyvä tämmönen kohta. Eli kun sä vaihdat virtuaalivaluuttaa euroksi tai muuhun viralliseen valuuttaan, jos vaihdat toiseen virtuaalivaluuttaan, maksat niillä laskuja, ostat tavaraa tai palveluita. Käydään näitä kohtia kohta läpi paremmin. Aina kun sä niinku tavallaan teet jonkun asian kryptovaluutoilla, niin se niinku laukaisee veroteknisesti sellaisen tapahtuman, milloin pitää tsekata se, että onko se tehnyt voittoa tai tappiota. Jos sä niinku vaihdat sitä, jos sä ostat sillä jotakin, jos sä muutat sun salkkuun sisältöä niin, että sä vaihdat toiseen kryptoon, niin aina pitää sitten tsekata se, että missä mennään sitten sen kanssa, että oliko siellä voittoa tai tappiota. 1 000 euroon asti voitot on niinku verovapaita, ihan vaikka sama pätee niinku osakkeissakin esimerkiksi, ja näiden niinku yhteenlasketusti 1 000 euroa verovapaata. Mutta silloinkin pitää ilmoittaa ne verot. Eli veroilmoitus on kuitenkin tehtävä, vaikka tietäisi, että on saanut vaan 100 verran tuloja. Verolle niistä ei joudu. Yksi tärkeä asia tässä heti ensimmäisenä. Eli tässä lukee nyt mulla esimerkkinä tahallaan, että tämä on vanha versio. Siksi, että joissakin ohjeissa, mitä netistä löytyy, tai ihan vaan suoraan Googlesta, jos niin kun etsii virtuaalivaluuttojen verotus, niin huonolla säkällä sä voit niin kun ländätä tämmöiselle sivulle, missä on niin kun vanha verotuksen tai verohallinnon ohjeistus virtuaalivaluuttojen verotukseen liittyen. Ja se on tää pinkki palkki tosiaan tässä. Ainut on tää, mikä niinku sen kertoo. Tästä on aika kiva lähteä nopeasti katsomaan. No niin hyvä, täällä on kaikenlaista kontenttia, yes. Mut niin tää on tosi tärkeä kohta tämä. Eli katso uusin versio, niin silloin mennään tänne uusimpaan. Eli tää video on tehty tän niinku version pohjalla ja perusteella. Tämä on ollut silloin uusin, kun mä tämän videon teen. Ja ihan nyt niinku muutama, tää ei ole mikään super pitkä video, tässä on muutamat tärkeät pointit. Ja ensimmäinen niistä on tässä kohdassa, minkä mä
haluan käydä läpi ja niin kuin oikein selittää ja vääntää rautalangasta. Nyt oikein kuulkaa luetaan tästä. Eli koska virtuaalivaluutta on tuloverolaissa tarkoitettua omaisuutta, mutta ei virallinen maksuväline. Eli siis virtuaalivaluutta eli kryptot se katsotaan tuloverolain mukaan tämmöiseksi omaisuudeksi, millä tehtävät asiat on niin kuin verotuksen alaisia. Se ei kuitenkaan ole virallinen maksuväline. Okei, sä voit silti maksaa kryptovaluutoilla ja se ei ole kuitenkaan laitonta, mutta se ei ole vaan virallinen maksuväline. Mutta tällaisen käyttäminen missä tahansa tilanteissa on verotuksen realisoiva tapahtuma. Tää käydään nyt läpi tää homma. Mitä tää oikein meinaa? Eli virtuaalivaluutan arvonmuutos realisoituu verotettavaksi jokaisella kerralla erikseen, esimerkiksi sillä hetkellä kun virtuaalivaluutta vaihdetaan mihin tahansa viralliseen valuuttaan. Virallisella tarkoitetaan nyt vaikkapa euroja tai dollareita. Ja tässä on heti perään ehkä yleisin harhaluulo, mihin mä törmään, kun mä puhun ihmisten tai niin kuin kryptoihin uusien ihmisten kanssa verotuksesta. Eli sillä ei ole mitään väliä, vaikka ne on siellä välittäjän, eli siellä kryptopörssin tilillä ne rahat. Se on ihan sama asia kuin, että sä siirrät sun omalle pankkitilille ne varat. Se on niinku sun tili, vain sulla on sinne pääsy, sinne pörssin tilille. Vaikka niinku puhutaankin, että mä sanon, että se on sun hallinnoima, mutta joo, okei, siis pörssi hallinnoi sitä, joo, no pankki hallinnoi sun pankkitiliäkin. Mutta se on niinku sun hallinnoima tili, se on sun oma tili, eli jos sä jossakin kryptopörssissä vaihdat bitcoinia vaikka euroiksi, niin, ja ne eurot ilmestyy sinne pörssin tilille, niin sä oot silloin se on realisoinut verotukseen silloin siihen tapahtumaan. Silloin pitää tsekata se homma. Että onko sillä voittoa, tappiota, meneekö se verolle. Vaikka se olisi 0, niin se pitää silti ilmoittaa. Eli tää on tosi tärkeä juttu toi. Tuossa on kohta B. Virtuaalivaluutasta luovutaan siirtämällä se toiselle osapuolelle hankkimalla joitakin hyödykkeitä tai palveluita. Eli suomeksi, vaikka toi onkin tuossa oikeasti tosi hyvin selitetty, avattu, mutta siis suomeksi, jos sinä ostat kryptovaluutalla vaikkapa pizzan tai teepaidan, niin silloin sä et ainoastaan se ei vaan katoa sulta se kryptovaluutta, vaan sä oikeasti myyt sen kryptovaluutan sen hetkisellä kurssilla veroteknisesti katsottuna. Ja sit sä ostat sen paidan tai pizzan. Eli maailmassa on tämmöisiä kaikenlaisia kauppapaikkoja, missä voi kryptovaluutalla tehdä ostoksia, mutta se ei silti poista sulta sitä, että siltikin ne menee verolle joka kerta, jos sä tämmöisen jonkun ostoksen sitten teet. Niin tämä ei ole mikään pakokeino siitä, että verolle ne silti menee se krypto. Vaikka sä tappiollisella kryptovaluutalla ostaisit vaikka paidan tai pelikonsolin, niin silloinkin sun pitää sitä ilmoittaa. Ja erityisesti kannattaa, koska silloinhan saat sitä vähennyksiin sitten tappioita, niin sä hyödyt niistä sitten myöhemmin. Viimeisenä, kun virtuaalivaluutta vaihdetaan toiseen virtuaalivaluuttaan, toinen mihin mä harmillisen usein törmään, että jos vaihdetaan bitcoinia Ethereumiksi ja Ethereumia XRPksi, sitä XRPtä takaisin bitcoiniksi vaikka vuosien aikana, niin joka kerta kun sä vaihdat sitä toiseksi, niin realisoituu verotettavaksi. Eli ei vasta silloin, kun sä vaihdat euroiksi ja ne tupsahtaa sinne pankkitilille. Eli joka kerta kun krypto vaihtuu muuksi, miksi vain, niin silloin se menee verolle. Sitten tsekataan tuolta.
täällä oli tosiaan tosta 1,000 eurosta, että jos on niinku, jos on 1,000 euron arvosta oot niinku tehnyt luovutuksia, niin silloin ei sitten verolle mene, mutta ilmoittaa kuitenkin pitää. Ja tähän ei kuitenkaan lasketa tämmöistä, jos vaikka torissa myyt jonkun tietokoneessa, niin se ei niinku mene tuohon 1,000, se näin niinku kuulu, tai sellaiset ei kuulu tähän näin. No sitten, Suomessa on verotuksessa käytössä tämmöinen niin kuin FIFO-laskenta. Eli se tarkoittaa, että first in, first out. Englantia ja tulee siis sanoista ensin sisään, ensin ulos. Eli se mitä sä oot ensiksi ostanut, niin sen myynti katsotaan niin kuin ensiksi. Eli mitä tämä niin kuin tarkoittaa, tämä FIFO käytännössä. Jos mä ostan kryptovaluuttaa ensimmäistä kertaa ikinä, nyt vaikka tänä vuonna, mä ostan kryptovaluuttaa, jonka kurssi on nyt tänään vaikka 1 euro, ja mä ostan sitä nyt tänään. Sitten se on ensi vuonna vaikka, sen kurssi on vaikka 5 euroa, mä ostan sitä silloin. Sitten sen kurssi on 2 vuoden päästä, eli seuraavana vuonna vaikka 10, ja mä ostan sitä vähän vielä silloinkin. Nyt se kurssi nousee sitten vaikkapa 11 euroon, sitä 10. Ja sä ajattelet, että no joo, ostit 10, nyt se nousi 11, niin mäpä myyn ne nyt, niin mä saan niinku ton 10% niinku voiton sille viimeiselle ostolle. Niin tässä tapahtuu, niinku, tässä tulee nyt vaikeus, numero jotakin, 1 enemmän, että sä et niinku myykään niitä sun 10 ostamia kryptoja ensiksi, nyt jos sä niinku nyt myyt ensimmäisen kerran, vaan sä myyt niitä sun eurolla ostamia kryptoja niinku ensiksi. Tämä sama pätee esimerkiksi osakkeissa, että mihin hintaan ostettuja osakkeita tai kryptoja, niin sä myyt ensiksi niinku ne, mitkä sä oot ostanut ensiksi. Tämä on niinku tosi tärkeä juttu. Eli tämän takia niinku, jos sulla on vaikka joku tietty potti niin kuin holdissa jotakin kryptovaluuttaa, vaikka bitcoinia, ja sä rupeat myöhemmin käymään sitten päiväkauppaa sillä bitcoinilla, niin kauan kun sä oot niin paljon myynyt, kun se on se sun, niin kuin, se sun pitämä niin kuin holdisalkku, niin se syö tavallaan koko ajan niin kuin sieltä, ja sähän maksat silloin enemmän veroja, jos sä just vaikka 10 oot ostanut ja luulet 11 niin kuin myyt, ajattelet, että okei 10% arvon nousu ja siitä nyt sitten 30% veroa, mutta sehän ei menekään niinku sitä eurosta se 30% veroa, vaan se menee niin kauan niistä ensimmäisistä 1 eurolla ostetuista, jotka sä sitten oot niinku myynyt 11 eurolla, eli siitä tuleekin verotettavaa tuloa, tuleekin niinku 10 siihen väliin. Ja sitten siitä 30% onkin sitten 3 euroa, eli niinku per kolikko. Niin tossa tapahtuu joillakin välillä niinku tulee yllätys tossa hommassa, niin toi on tärkeä muistaa. First in, first out. Siihen ei ole tämän hetken tietoni mukaan niinku vaihtoehtoja niinku tuohon FIFO-periaatteeseen. Eli sä hoidat niinku kaiken tolleen. Se ei myöskään auta, jos sulla on eri niin kuin lompakoissa ymmärtääkseni kryptoja, et mielestäni ei pysty niin kuin pitää tavallaan, niin kuin osakesäästötili on esimerkiksi osakepuolella tosi kätevä, mikä olisi tähän kryptoillekin hyvä ratkaisu, ja toivottavasti semmoinen vastaava tulee, että sulla voisi olla semmoinen tietty pelisalkku, mutta kryptoissa tämän viimeisen tietoni mukaan, niin sulla ei voi olla erillistä pelisalkkua, jos sulla on niin kuin holdisalkku, ellei sä osta samaan aikaan niitä tai ellei sä vaan sitten maksa nöyrästi niitä veroja sieltä niin kuin alustaa. Mut se FIFOsta. Tähän on onneksi olemassa kaikenlaisia laskureita. Eli tähän olisi ihan mahdotonta yrittää no ei tietenkään mahdotonta. Ihan niin paljon kuin tykkäät Exceliä käyttää ja jos on tosi vähän niin kuin valuuttavaihtoja
per vuosi. Jos sulla on 5 vaihtoa, niin kyllähän se Excelillä äkkiä laskeekin. Mut tähän on onneksi niin kuin vähän jeesiä. Elikkä mulla on hakusana nyt ihan vaan virtuaalivaluutta, verolaskuri. Niin meillä onneksi löytyy erilaisia laskureita, mitä käyttämällä niin kuin tietokone tekee ne laskut sun puolestaan. Ja tämä tietenkin nopeuttaa ihan valtavasti verotuksen laskemista, jos sulla on enemmän transaktioita eli tapahtumia. Mä otin tähän nyt pari esimerkkiä, eli esimerkiksi tämmöinen kryptoverotus.fi. Niin tämän avulla pystyy sitten omat veronsa esimerkiksi täällä laskemaan. Laskureita on monia ja muussa videossa sitten voin jonkun laskurin tuosta pyöräyttää ja käyttää, että miten se niinku toimii. Ja sitten tuossa on vaikka Coinly, mitä nyt itse on niinku viime vuosina käyttänyt. Tai itse asiassa ainut, mitä mä oon niinku käyttänyt. Mä oon 19 vuonna ruvennut ostamaan kryptoja. Ja Coinly on niinku ainut, millä mä toistaiseksi oon tehnyt. Mutta tässäkin nyt sitten niinku, näissä menee niinku, on muutamia ilmaisia tämmöisiä laskureita. Tai mitään muutamia, vaan on olemassa ilmaisia laskureita ja sitten on olemassa maksullisia laskureita. Ja tyypillisesti nämä hinnoitellaan sen mukaan, että kuinka monta tapahtumaa, eli transaktiota, eli jos Bitcoin vaihtuu Ethereumiin, niin se on yksi tapahtuma. Jos sä ostat euroilla XRP:tä, niin se on toinen tapahtuma. Montako tapahtumaa sulla niinku on yhteensä kaikissa pörsseissä yhden vuoden aikana, niin sen mukaan menee sitten niinku useissa näissä laskureissa hinnoittelu. Esimerkiksi itsellä nyt oli viime vuonna, no siellä oli passiivisen tulon lähteitä, semmoisia pieniä 0,0000 senttiä per päivä tuottavia niinku korkojuttuja niinku itsellä, esimerkiksi 2022 vuonna muutama, niin ne tuotti mulle niinku joka päivälle tapahtumia, vaikka mä en itse koskenutkaan kryptoihin niinku läheskään joka päivä, en edes joka viikko. Niin ihan vaan nyt vertailuna, niin mulla taisi olla, oliko muutama availle 3000 vai muutama availle 4000 tapahtumaa sitten viime vuonna. Mutta tästä nyt niinku, tässäkin nämä hinnat nyt esimerkiksi, niin nämähän on aivan linjassa niinku keskenäänsä. Että tässä on niinku sitä luokkaa, mitä sitten tällaiset palvelut maksaa ja mitä ne sitten sisältää, niin näitä on erilaisia. Sitten jos niitä ei kiinnosta laskea itse, on olemassa myös sit firmoja, esimerkiksi tämmöinen Elmox, joka niinku laskee sun puolestaan ne, eli sä maksat heidän tarjouksen perusteella niille summan X, niin sitten ne laskee sen sun puolesta ja saat todennäköisesti niinku veroneuvontaa sitten myöskin siihen sun tilanteeseen, että mitä ehkä kansi tehdä ja pystyy kysymäänkin. Että tällaiselta pystyy tietysti oppimaan sitten myöskin tärkeitä pointteja. Mutta tässä kohtaa mulle ei tule tän enempää tästä aiheesta mieleen. Ehkä jonkun asian unohdin, musta tuntuu koko ajan siltä. Mutta ei se mitään. Tää mun kanava elää sen mukaan, että minkälaisista asioista ihmisiltä tulee sitten pyyntöjä tehdä videoita. Laskureista ja niiden käytöstä mä arvaan, että mun on pakko tehdä video, koska sitä on multa jo yksityisesti pyydetty useamman kerran, että käyttäisin semmoista laskuria, niin eli miten se veroilmoitus sitten oikeasti tehdään ja miten tommoisia laskureita käytetään, niin ne erikseen. Mutta tässä nyt tämmönen nopea pikatyökalupakki siihen, että mitä asioita sieltä suurin piirtein odottaa sitten, kun sun krypto-ostot ja tai myynnit on sitten matkalla verolle ja veronalaisiksi. Ja nyt ei kummempaa kuin
kommentteihin sitten pyyntöä tai muuhun yhteyttä suoraan, jos on idea sitten, että mistä verotukseen liittyvästä tai hei mistä tahansa muusta kryptoihin liittyvästä haluat nähdä seuraavaksi videon, niin laitetaan tulille. Tää meni tästä nyt niinku ykkösellä purkkiin että kyllä näitä täältä tulee, kun mä saan vaan aiheita. Seuraava video.